Joskus voi tuntua, ettei kukaan kuuntele. Tuntuu, että ei se nyt niin iso juttu ole. Että ei ole ketään, kelle kertoisi. Joskus voi tuntua, että se on ihan normaalia, leikkivaa. Ja että kyllä muutkin sen kestää. Että ehkä se on mun oma vika. Mut aina voi puhua jollekin, eikä siitä tarvii vaan kestää. Aina löytyy joku, joka kuuntelee. Ja aina voi sanoa ei. Seksuaalista häirintää ei tarvii koskaan hyväksyä. Eikä se ole ok. Uskallamme puhua. Kestämme kuulla.